Gravin ajot, jotka olivat sikäli epätavalliset, että kaikki kilpailijat ajoivat samanmerkkisillä autoilla. Tietenkin Elite 1500 Emmillä. Eliten moottorihan kehittää 80 hevosvoimaa, joten siinä riittää voimaa ja kiihtyvyyttä kilpa-ajoonkin. Tavallisissa olosuhteissa ajettaessa moottorin riittävät voimavarat takaavat varman ja joutuisan matkan teon. Starttaavat Elitet kuumaan kilpailuun, johon otti osa neuvostoliittolaisten ajajien lisäksi 4 suomalaista ratinkääntäjää urheiluautoilijat ry:n joukkueena. Suomalaisten menestys oli hyvä. Ensio Mikander voitti vakiautojen luokan ja Pekka Vilpponen sijoittui kolmanneksi samassa luokassa. Kilpailuissa saavutetut menestykset ja jatkuvasti kasvava, tyytyväinen käyttäjäkunta ovat parhaat osoitukset siitä, että Elite 1500M on kauttaaltaan onnistunut auto. Se on tyylikäs, nopea, turvallinen ja tilava auto, joka täyttää kaikki ne vaatimukset, joita asetetaan nykyaikaiselle, taloudelliselle perheautolle. Wake up early, clap on some cologne. I'm 85 and I wanna go home. Working tech support on the next new phone. I'm 85 and I wanna go home. So day, me say day, me say day, me say day.